Tosiaan mä puhun tästä taiteesta hoitolaitoksen arjessa ja yritän tässä mun esityksessä kuvata sitä, että miten mä oon tälle kentälle tullut ja sitten näyttää vähän, että mitä mä oon tehnyt. Ja kaikki alkoi oikeastaan vuonna 2002. Vedin Espoon kaupungilla tämmöistä ikäihmisten kulttuuriprojektia, jossa mun tehtävään kuului tämmöinen arjen piristäminen semmoisessa espoolaisessa isossa hoivakodissa kuin Aurora-koti. Ja mun tehtäväkenttään kuului siis sekä asukkaat että henkilökunta, noin 350 ihmistä yhteensä. Sen vuoden aikana järjestin tämmöisiä erilaisia matalan kynnyksen kulttuuri- ja taidetapahtumia. No, sen vuoden aikana tapahtui tosi paljon, koska mä pääsin siihen yhteisöön jollain tavalla sisälle ja opin ymmärtämään niitä arvoja, mitkä siellä vallitsee, koska ne on ihan jonkun verran erilaisia verrattuna tähän reaalimaailmaan, missä me eletään täällä hoitolaitosten ulkopuolella. Sen vuoden aikana mulle syntyi myös itsellä aikamoinen ihan suoraan sanottuna raivo, että miten ihmisiä pidetään semmoisissa niin ankeissa olosuhteissa. Ehkä ruokinta ja pesu, tämmöiset toimi kyllä, mutta sitten tämmöinen niin kuin elämän mielekkyys tai sisällöllinen puoli, niin siinä oli kyllä mun mielestä niin kuin tämä valkoinen kartta ja aika paljon sitä valkoista. Mä näytän tässä nopeasti tämmöisen pienen kuvasarjan, mikä on ehkä mulla itsellä semmoinen vähän niin kuin arkkityyppinen kuvasarja mielessä aina, että mistä on kysymys. Ja tämä kuva, mikä me nyt nähdään, niin tämähän näyttää tämmöiseltä ihan kelpoa terveyskeskusvuodeosaston potilaspaikalta. Eikä siinä mitään, mutta tämän kuvan tekee aika paljon karummaksi se, että tämä on tämmöisestä pitkäaikaissairaiden tai pitkäaikaispäätöksellä olevan potilaan sängystä. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että ihminen voi elää tässä pedissä 5 viimeistä elinvuottaan ja tietenkin 24/7 ei pääse sieltä laitoksesta itse liikkumaan minnekään. Kuvaan tulee lisää puhtia. Kävin pötköttämässä tämmöisessä sängyssä ja katsoin, että mitä sieltä sitten näkee. Ja tässä on se näkymä suoraan ylöspäin. Näkyy tämmöinen nostokoukku. Jos joku auttaa puoliistuvaan asentoon, niin näkyy tämmöinen näkymä, missä on vessaovi. Ja tosiaankin se ei ole niin, että täällä päivän makoilee ja illalla lähtee leffaan, vaan täällä makaa se 5 vuotta joka päivä. Ja mä esittelen seuraavaksi 4 teosta, mitä mä oon tehnyt erilaisiin hoitotiloihin, josta ensimmäinen teos, terveisiä täältä jostakin, on tehty tähän nimenomaiseen tilaan, mistä nämä kuvat oli äsken. Ja tämän teoksen taustalla oli se, että näissä potilashuoneissa niin seiniin ei saanut kiinnittää mitään, koska rakennus oli hiljan remontoitu. Sen sijaan siellä oli kaupungin puolella tämmöiset magneettitaulut asennettu jokaisen sängyn viereen. Tähän tilaan mä ajattelin, että mä haluaisin jotain semmoista niin kuin ihmisen kädenjälkeä ja jotain sellaista, mitä ne potilaat voi koskea ja ehkä sen kosketuksen kautta saavuttaa jotain muistoja heidän niin kuin omasta elämästään. Mä päädyin tekemään tämmöisiä tilkkutäkkejä, koska se on semmoinen helposti lähestyttävä. Mä oon kuitenkin menin näiden töiden kanssa myös näiden potilaiden henkilökohtaiselle reviirille, eli sinne vuoteeseen, joka on sitten esimerkiksi liikuntakyvyttömillä niin ainut reviiri, mitä heille enää on jäljellä. Ja mulla oli aiheena tämmöisiä siis postikortteja, ajatuksena ikään kuin pullopostin lähettäminen, tai vähän niin kuin teossarjan nimi viittaa terveisiä täältä jostakin, niin tämmöiseen rintama-ajatteluun, että mähän tuntemattomille lähettelin sieltä niitä postikorttejani. Ja näiden peitteiden materiaaleissa mä oon kerännyt vanhoja kankaita ja sitten taktiilisesti erityyppisiä kankaita, jotta herättäisi just näitä muistoja tai jotain tunnekokemuksia, kytkeytyisi omaan menneeseen elämään. Sitten on seuraava teos, on tämmöinen kuiskauksia, jonka mä oon tehnyt tuonne Jorvin psykiatriseen tulosyksikköön Espooseen. Tämä teos toimii kaikilla muilla osastoilla psykiatrisessa yksikössä, paitsi ei akuuttiosastoilla. Ja tämän teoksen ideana oli tuoda sattumaa ja leikkiä semmoiseen hoitolaitosarkeen. Ja niin kuin varmaan ehkä ymmärrättekin, niin sattumathan on se, mitä hoitolaitoksissa erityisesti pyritään välttelemään, koska siinä on yleensä aina niin kuin tämmöinen negatiivinen klangi. Vaikka me, jotka eletään hoitolaitoksen ulkopuolella, niin sattumathan voi olla myös niin kuin tosi positiivisia, kivoja yllätyksiä. No, minä yritin järjestää näitä kivoja yllätyksiä sillä tavalla, että kirjoin sairaalan tyynyliinoihin 100 kappaletta erilaisia aforismeja. Ja sitten sovin
sairaalan pesulan kanssa niin, että sieltä pakataan aina 1/3 osastolle menevistä tyynyliinoista niin näitä kirjattuja kappaleita, jolloin aina osastolla niin joka 3. potilas voitti sitten ajatuksen itselleen. Tämän teoksen kohdalla oli iso työ suunnitella se prosessi, miten se teos kulkee siellä pesulassa, joka oli kuitenkin, paitsi pestiin kaikki Jorvin liinavaatteet, niin myös palkkapesula. Sitten on tämmöinen teos kuin Color Mobile, ja tämä olen tehnyt tuonne Kontulan vanhusten keskukseen. Ja tämä hanke oli itse asiassa Helsingin kaupungin taidemuseon tilaustyö, tämmöinen prosenttihanke. Mä ajattelin, että mä halusin sinne jotain väri-iloa niille vanhuksille. Tämä on iso muistisairausyksikkö, tai siis käytännössä ihmiset on pitkälle dementoituneita. Ja niinpä he asuu suljettujen ovien takana, he ei pääse itse vapaasti liikkumaan siellä osastoilla tai laitoksen tiloissa. Ja heidän niin siihen arkiympäristöön oikeastaan muutosta tuo, kun uudet hoitajat tulee aina seuraavaan vuoroon, niin hoitajat on tavallaan tämä muuttuva arjen maisema. Ja niinpä mä ajattelin, että mä väritän jollain tavalla niitä hoitajia. Mä tein semmoisen lempivärikartoituksen sille koko henkilökunnalle, joita oli noin 160 henkeä. Eli kysyin lempiväriä ja sitten aforismia semmoisesta listasta, mitä mä olin kyllä vähän sensuroinut itse etukäteen, tai siis kerännyt minusta kivoja aforismeja. Ja sen pohjalta niin värjäsin kankaat ja kirjoin ne aforismit kankaalle ja sitten niistä teetettiin työvaateesiliinat henkilökunnalle. Ja tämän idea oli sellainen, että Kontulasta tuli tieto, että omaiset käy todella vähän tämmöisissä dementiayksiköissä kylässä. Et käy ehkä jouluna ja äitienpäivänä, mutta muuten siellä ollaan aika niin kuin oman porukan kesken. Ja mä ajattelin, että millä sitä voisi niin kuin auttaa, että ne omaiset kävisivät siellä enemmän, tai SPR-ystäväpalvelutyypit, tai ketkä nyt talon ulkopuoliset ihmiset voisivat sitten ollakin. No, mutta minä ajattelin, että Kontulaan toteutan tämän pikniksarjan, ja tässä on siis 12 erilaista tämmöistä piknikkattausta, jotka voi ottaa mukaan, ja sitten lähteä sen omaisensa tai ystävänsä kanssa, joka on hoidossa siellä, niin joko ulos kahville tai sitten sinne osaston terasseille tai mihin nyt sitten haluaakin lähteä. Myös henkilökunta voi lähteä asukkaiden kanssa. Tulee joku tämmöinen arjen poikkeama, piristys siihen arkeen, vähän erilaista esineistöä kuin mikä on niin kuin laitoksen puolelta tarjolla. Tässä on salainen puutarha, kierrätysastioita. Siinä on tämän pikniksarjojen avajaisista käytössä tämä salainen puutarha. Sitten on värikylpy, jossa kaikki osat on eri värisiä. Ja haluaisin muistuttaa, että taide kuuluu kaikille. Kiitos.